tarron vei. Hemmetti, soiko olla palauttaa, sulla on yksi legendaruskematiikki. Mitä sä nyt flippaat siellä, hä? Nyt munat pois mielestä. Tää ei oo sellainen reissu. Leave this for the professional. Mun loppu taistelumusiikkikin. Oi perhana, terve. Annoin thank sulle you. Sormuksen. Oi kiitos. Arvostan. Oi, polvillani olen tässä näin, otan kuvan meistä nyt vielä. Kaveri niinku heitti granun oman kaverin päälle. Okidoki. Mitä sulla on nyt simppa niinku noi tota sun main pallit? Ketä sulla on? Tällä hetkellä on Foxparksi, Nightwingi, sitten on tuo Peuva. Peuva. Sitten on Fuck Fuck, Ankka. Joo, se on hyvä. Ja Susi Hukkanen. Joo, aika basicki. Basicki, juu. No, aika basic, aika hyvä. Katsotaas, mulla on näitä munia. Huge Verdant Egg. Verdashi. Nois. Mä jotenkin toivoinkin, että mä saisin Verdashi. Loop Mooni. Ja sit on... Bristla. Vai. Muna. Ja mulla on kohta... Hitto, nurkattaina Anubikseen Jormun taideja, kun ei mennä millään nyt. Nyt ei. Ei. No, jos haluat neuvotella Anubisseista ja Jorman taissista, niin... Mitäs? What do you have for offer? No, mitäs sais olla? En minä tiedä muu mitään, mitä sä tarvit, haluut. Mistä minä tiedän? Voisin tota... Oi, luola! Mene sinne. Mene sinne. Yes. Mihin mulla nyt meni noi tota... Helvetit. Ai ne? Siis... Miksi mulla ei oo tätä täällä töissä? Tähän on hitokseen paljon parempi kuin esim. Toi. Tule tänne sieltä. Oi. Siis se blueprintti. Mikä blueprintti? No se ase. Ai pysyy! Mä voin antaa kato sinne bal vaikka mun vanhan. No on. Minä kelpuutan. Niin, tota, mitä sä meinaat, että simppa meinaa ampua sille? No kuhan ei itteensä, niin kaikki on hyvin. Oi, mä tarvin noin paljon. Niin. No simppahan voi käydä ostaa kuteja, mitä hittoa. Joo, simppahan pääsee sinne Tulivuorisaarelle. Ai niin joo. Sä oot hirmu terävällä tuulella tänään. Ai so smart. Hei. And handsome. Anna sille makeshift-kan ja koarse ampu. Hei, totta se on. Joo, mutta anna mulle se kusinen blueprintti nyt ihan aika. Joo, mutta jos sä saat viedä munkin koarse ammat sille. Mulla on ei mulla ole sitä asetta enää, hei. No mulla on. Ase on jossain. Ei kun on se mulla. Tuo, odota mä katon jos on tuo boksissa. Kato kun mulla on vähän eväät levällä toisinaan tällainen. Ootas. Korseammo lisää. Mulla on 247 korseammoa. Mulla on kyllä toinen asia simpalle itseasiassa, mutta joo, pyssystä en tiedä missä. Toki saa simppa, jos haluaa. No mä annan sen pyssyn. Tuu hakemaan. Joo, mulla on kaikkea muuta. Nähdäänkö simpalla? No ei, kun tuu tänne mullua. Mulla on hommat vähän kesken täällä. Mitä helvettiä nyt sitten? Mihin mun pitää tossa... teleporttaa? Kerrohan nyt se ihan aikaksi. Voi luoja. Monta kertaa sinne Viliitsiin. Miten oot Viliitsi? Oho, mä oon menossa Seabreeze Antipurry Blue. Viliitsi ja sitten tota... Village Southwesti. In the Navy. Now so we can sail the seven seas. In the Navy. Mä en muista sanoa. Mä muistan vaan sellaisen hävyttömän suomi-version siitä. Älä tee sitä. Mä kaikki naimaan. Herra isä. Se teki se. Se alko. Joo. Mä kuulin pienen siilin. Se maukas. Missäkö se on? Au. Joo, tiedätkö sä, noin pienet siilit sanoo silleen meu. Joo.
Luulee olevansa kissoja. Kyllä. Miksi tuolla on fog? Onko se tippunut? Ootko sä pulassa? Auta mä sua. With fire! Auta faakkia. Mitä faakkia? Se oli fog. Sä vaan mietit faakkia. Fuakkia. Fuak! Herra isä. Simpala laita tällaista. That's a big ass snake right now. Yes. Noniin. Päivää palliiska. Moi. Okei, aloitetaan. Toi on Simpalle. Oo, kun tää yrittää joinin sun kilttiin, mä en halua sun. No do that. No, totally don't do that. Simpalle. Sä saat puuta, ole hyvä. Kiitos. En mä halua puutakin. Jätkä vähän hillon. No mä tein niitä vahingossa silloin. Ja tossa on toi. Teeks mä? Jää. Simppa mä tuun. Mä pääsen. En ole kotona. No Simppa, mulla on sulle tavaroita. Mitä helvettiä? Oh, mä otan luolassa. No mä vien nää himaa, saat tulla mun luossa kylään. Ui perkele. Nyt on tota level 7. Capture power. Power. I got the power. Yeah. Yes. Missä se on sitten? Vittu kun meidän lagita on täällä mikäänkin. Oh. Eunukki. Juoksi apina. Runner. Noniin, he fast as fuck boys. Yes. Menehän Simppa nyt kotia siitä saatana, että mä voin tuoda sulle lahjuksi. Oh, hang on 4-3-7 bitchessa. Täytyy tää varmaan kankkorin. Tule tänne, mitä haluun sinulta jääjittyä. Ei hitto, onks mä ees avannut koko fucking kannipowderin, kuulkaas nyt. Milläs levuskaa semmonen on? Arva äiti mitä? No sä varmaan löysit vielä paremman pistoli. Legendary pistoli. Ah, cancel! Paljon se vaatii? En minä tiedä. Oi juvaka. Paljon se vaatii verrattuna tähän, kerro heti. No mä menen nyt kotiin. Tää on 133. Mä en tee sitä vielä. Jos mulla on rahkeet siihen legendaryyn, niin mä todellakin teen sen legendaryyn. No onneksi mäkin tein just tän vihreän. Ai ai. Oi oi oi. Speed home. 337 odota, ingot. Odota, menen tohon. Odota. Joo. 337 ingot. Joo. 100 high quality palvoa. Joo. 14 partsi. Juu, pystyn tekee. Joo. Tee eka itte ja sit mä tuun hakee sen. Äiti, se käy iskän kirjastossa. Shut up! Mikä saini? Niin, mikä saini, shut up. It's a goddamn chicken, bitches! Oota. I have business to intend to. Hey, improve furnace, yes. Nice. That's a lucky chicken. God damn. Sain sen. Oi, elä, mitä ihmet, ei. Perkele lintu nyt saakeli. Arr. Onks sun Simppa mitään lentäjää muuten? Tuo Nightwingi. Satulalla. Ei ole. No sitä. Se oli niinku vähän niinku se kysymys. Mut nyt ei pysty sit tekee toiselle satulaa, muista se. En mä tee sille mitään, mut mä ajattelin, että jos se olisi tullut sulle kylään. Mut eihän se jumalauta pääse edes lentämään. En ihan vielä. Ootas hetkote. Mikäs levuska mä olinkaan? 15 ja... Eiku hittolainen! Kato, mähän saan sen tehtyä. Teehän, mut otahan nää. Ota äkkiä nää. Oh, mitä sä annat mulle? Drop. Noin. Ole hyvä. Thank you. Tee se ja kato, sitähän sä voit tulla kylään isille ja myyntille. Voi kyllä. Tuolla on teleportti nyt tuolla. Mä menen sinne, niin mä käyn tota... Kenaa keittelen yleensä kemmatikin. Oho, mä keräsin hei sun tavaraa. Miten toi on mahdollista?
Ole hyvä. No ei hemmetti, mä haluun näitä. Mä tiputun. Ei! Mä kerään koko ajan lisää. Miten mä pääsen tältä pois ilman, mä kerään tosta jotain. Hyvästi. Ei, taas tuli! Simppa, siivoo sun piha. Mitä sä sekoilet? Siivoo sun piha, perkele. Onko se joku ysärin poikabändi vai? Mistä sarvasit? Tää on samanlainen kuin on, joo. Nuoli ja ne on varmaan myynne. Daddy Ice coming. Mm-hmm. Mä katson ekaan, mikä tuo kämpis on, että onko se joku, mitä mulla ei oo. Oh my god, se freaking toko, sen mä haluun kyllä. Ihan for shits. Ihan vaan just to have. Mun pitäis tehdä ne toko hanskat saakeli, mä haluaisin kokeilla. Et toko? Toko. Hamikatse dodo. Tiko. Burrito. Bleh. Alta pois. Minä menen isillä nyt hyvästi. Tos tommonen kissasiili. Kissasiili. Jolthog. Ai niin, siitä tuli mieleen, että mullahan on se hirmu iso kissimirri. Hirmu mikä iso. Se oli nimeltään? What? Kuoli semmonen samannäköiset kaverukset, mut toinen on isompi ja toinen on pienempi. Niin mulla on se iso kaveri, mikä se oli? Mitä? Onks tää nyt joku kompa? Samanlaiset kaverit, mutta toinen on isompi ja toinen on pienempi ja ne liittyy kissoihin. Siis alfa lakivariantti vai? Mau. Oota, mikä se on? Mä käyn niin, kattoo. Laki Mau. Juu. Nois. Nuise. Isi. Mitä? Mä suunnittelen tää mun seuraava movie. Se on toi Sveepa. Eikö Sveepa? Niin. Niin. Miksi vaan Sveepa? Just se. Mites... Eiku mä halusin sulta, sä et halunnut multa. Kato toi sun Ragnarokki pyörii puolukka jossain asiassa. No hän on vähän yksin. Tää ois niin kivaa, että tätä vois käyttää. Toi lämpö oli jo vieläkin vihainen mulle. Se tulee siis sun peissiin ja murhaa kaikki. Niinpä tietenkin. Aa, se tulee! Arron way! Siis mikä Kielo tälle kivoli. Tulee? Vihainen lämpö oli, kun mä jyräsin sen tossa ja nonne. Tuli sun peissiin, niin se tulee perässä. Anteeksi nyt vaan sus hukka, mun menetpä nyt helvettiin siitä. Hei, sielu tänne. Tänne sun kusinen sielu. Täällä olisi Simpalle pengulehti. Missä täällä on teleportti, hei? What? No tuolla on joku ja tuolla on... No, I don't know. Tehdään se satula. Joo, tee satula, lähetään vähän adventure. Mut ehkä huomenna, yes. Kun nyt tulee yö, niin ehkä venataan, ne tulee huomenna ja... Oh my god, tuolla on lisää tommosia ihania kissasiilejä, mä en kestä. Ai, mä osuin siihen, voi. Anteeksi. Tarkoitus ei ollut mitenkään satuttaa sinua. Ainakaan kovaa. Ette tuu nyt tänne, kun mä lähes menee täältä. Ai, siinä oli bronzeri ja nyt tossa mun naamainen sun bronzeri. Näis. No niin, Anubikset. Nyt teille ois hommia sitten. Anubisset. Pish. Niin tää ei ollut nyt duplikeitti tää legendary vai? No on, periaatteessa. Niin, onks sulla nyt tämmönen itsellä? Oh. Eli mun ei tarvii palauttaa tää luvun. Todellakin tarvii. No mitä helvettiä, montaks sä tarvit niitä? Kaikki. No ei me pitää hemmetti soikoilla palauttaa, jos sulla on yksi legendary skematiikki. Mitä sä nyt flippaat siellä, hä? No anna minä flippaan! Haluat turpaas. That's my life. Herran aika. No tää. Mä tarvii uuden Jurma Igniksen. Jurma.
I need to go and get it. Se on hyvä, kun sä tarvit uuden ja mä tarvin sen ensimmäisenkin vielä, että... Jesus fucking Christ. Daddy and all his problems. Yes. I have... Mikä Spark? Oi! Se on säkenevä peura. Ei! Ota! Ota, ota! Se on hitokseen hyvä. Säkenevä peuja. Minä haluais sinut. Sharko oli pitte tehä. Simppa sekoos nyt aivan täysin. Kyllä. Kyllä. Mitä ihmettä? Hei, mun handgunni on valmis. Handy gunni. Handy gunni. Oh my god, can't believe it. Attack 625, että siitä vaan kuulkaa se sitten. Tästä seijän. Joo, mun täytyy tehdä pari isoa sänkyä, et mä saan vähän kaveria lisää taas. Simppa, hei, mitä sä teet? Missä sä meet? Oton. Lähetäänkö menee jonnekin? Minne me lähdemme? Mennään tonne ootas. Ai niin, mun täytyy, muistakaa, että mä käyn siellä jos kaivoksella jossain vaiheessa. Mennään... Mihin piti mennä? Piikkoni. Joo, istäkin... Hän muuten piti käydä tuolla... Jonkun myyjän luona. Onks sun nyt se satula? Yes. Niin mä näytän, ootas... Te voitte käydä mun luona. Mä voin antaa Simpalle lahjan. Joo, ja sit se piikkoni ja sit mun täytyy käydä siellä kaivoksella ja... Otanko minä pulun? Kuka ampuu? Joku suuttu. Kuka suuttu? En mä tiedä. Nää sekos. Ei täällä oo mitään. En mä tiedä. Mennään vaan. Pulu alle ja... Mennään kato se small settlementti ja... Sit sä saat sieltä teleportin auki ja... Aha, mä menin tänne päälle! Okei, okay, mä oon täällä päällä nyt sitten. Towerin päällä. Päivää. Minä tulen. Päivää. Mistä sä tuut? No tuolta päältä! Mä oon kato päivittänyt. Kato siellä sä oot. Terve. Herran aika. Hän lensi. Ai. Hauhau champion, tuu tänne. Ootas hauhau. Nyt me lähdetään niinku suoraan ja oikeelle. Oi muna. Simppa. Nyt. Oi. Nyt munat pois mielestä. Oo. Tää ei oo sellainen reissu. Vaikka mä oisin halunnut. No niin, haluminen on halpaa. Mm-hmm. Päivää, ostakaa minulta tavaraa. Ostake. Ei tarvi noista mitään, kiitos vaan. Jees, ja sit mennään tästä isille. Isi täällä taistelee kattojen kanssa. Se on hyvä taistella aina hirveä... jonkunkaan. Ei tää hirveen hyvin toimi vieläkään. Ei toimi, ei. Oi, hei, relaksauruksia! Nyt tapahtuu asioita. Minä pysyn poissa tästä. Joo, pysy kauempana. I'm too small. Leave this for the professional. Mä oon täällä kannustamassa. Go heba. Mhm. Yes. Ah, it's coming right for us. Apua. Yeah. Noi. Tuva. I got this. Good. Oh, motivation leader relax. Dinosaurus! Tuolla näkyy, kun katsot tuonne, niin siellä on isin kämppä ja isin melkein valmis katto. Tästä joutuu vähän kikkailemaan taas. Kikkakakkailemaan. Yes. Joo. Minne sä vedit? Tiukka vasen. Näköjään. Okei, okay, täällä on isi jossain. Noin. Wow. Nyt tehkää bisnekset, sit me lähdetään Sinbanka. Beaconille.
Hei, onkohan mulla jotain romua tuolla? Oota vähän. Joo, romua mulle. Sulla ei ole mitään muuta romua. Mä luulen kyllä, että mä digis... Ai... Ajaa. What? Mulla on kaiken maailman pendanttia ja tollasta. Ei nyt toi Dire Halli tulee tänne. Hei, get out of here! Oho. Tota se tarvii. Ei tarvii suuttua Anubikset, minä hoisin. Sulla on ihanan vihreät silmät. Are you looking my silmät? No, onko sullakin vihreät silmät? Are you looking my silmät? Voi luoja simppa, nyt lähdetään menee täältä alta poissa. No niin, nyt mä teen sen pysy. Otappa tota pysy. Ylätasanne ja lennokki. Aha. Onko se muna? On. Oh god, leave it. Muna metsällä toimimme. Me ollaan aivan eri puolella mappia tähän touhuun. Hei, mikäs bossi tuolla on? Hei bro, tulehan, mennään. Univoltti. Joo, me mennään kuule se. Tossa on muna, haluatko munan? Ai, nyt mä saan sit niinku ottaa. No otan nyt sit, kun se on darkki. Yes! Saat luvan. Darkki muna. Niin toi on bussi. Täällä on univoltti täällä. Okei, mä otan ton kirstun. Ota shidashe. Minä otan tämän. Ja sit tosiaan, onko sulla mitään tota maakaveria? Susihukkanen löytyy ja sit on toi peura. Ne on neutraaleja, mut sä voit käyttää niitä, jos niillä on maaliikkeitä, niin kun tuo on sähkö. Mä käytän Arnea. Sä käytät Arnea. Kyllä Arne on sellainen MVP, että... koitetaan pallottaa. Doki doki. Oota hetki, mä otan. Mulla ei oo... No, toi persä. Kikasveren saa nyt kelvata. Eikö se nyt tässä ollut jossain? Joo, tossa oikealla. 31. Okei. Okay. Coming. Ihana, jatkaa musta. Koska mä voin. Tää. Joo, akroba minuun, I don't care. Mun loppu taistelumusiikkikin. Oi perhana, terve. Ui, sillä on laaseri, helppa. Out. Ai, Oi. Otappa hei peura pois. Teme yli. Mhm. Mun täytyy varmaan Arnekin ottaa, kun oot Pekka. Piu. Joo, Arne pois. Noi. Mhm. Oo, eihän tää. Ai, kattisit! Ovi. Oi! Ei vielä. Nyt. Kolmas kerta toden sanoo. Aja! Ei! Neljäs kerta. 40. kerta. Viides! Ai, oi. No mitä ehmettiä nyt sitten? Get in the ball, bitch. Ajaa. Ei. Anto ymmärtää, mutta ei ymmärtänyt antaa. No tää. Voi hemmet. Mä en jaksa mitään ultrasperejä käyttää sua. Nyt tulee. Oh! Jei! Hei! Mä sain tota levylen.
Mä sain kaksi Ring of Lightning resistancea, hei. Tiedättekö, että nämä on ihan törkeä hyvät siinä boss fightissa? Juu, mulla on kaksi fire resistancea. Okei. Siis niitä parempi. Saako... Nyt Simppa saa toisen, kun Simppa osallistu. Anteeksi, Kaisi. Olenpa. Ei, ilman puhutaan. Simppa, annoin sulle sormuksen. Oi kiitos. Arvostan. Polvillani olen tässä näin, otan kuvan meistä nyt vielä. Ja sanon tahdon. Ees. Loppu ääni. Oli sen verran hurja homma. Enkäs nukkumaan sit. Mitä helvetti, me lähdetään seikkailuun. Yölliset seikkailut. Kyllä. Ei, väärä tyyppi. Jättipeura, tuu tänne. Ollaan Simppa tolleen. Piti ottaa tää puvu. Tuolla on muuten tollanen hedelmäpuu. Dips. Mitä dips? Mitä dips? Hedelmäpori. Simpallekin. No justhan mä annoin sille sormuksen, että lähden nyt. Mä oon saattanut ottaa ton, katsotaan, oota, oliks tässä tota... Ihan suoraan edessä on teleportti, Simppa voi avata. Ja mä menen kattoo ton puun ja mä annan sulle puolet siitä. Pistetään yksi omena kahtia siitä. Mm-hmm. En mä tiedä, onks tonne tullu siis. Käytäks sä huipal tota... Ootas... Tulta tai jäätä? Tuuli ainakin on nyt tällä hetkellä. Okei, no sit sä voisit ottaa... Ota toi ja toi. Noin. Thank you. Missä se teleportti oli? Se oli niinku tuolla jossain. Yeah. Tossa on muuten... Hei, tossa on joku hetelmä. Ota toi. Hetelmä? Maassa tossa. Tossa. Mennä ota hetelmä. Ota. Oi. Se oli tuli hetelmä. No, noin se. Eiku tuollahan se on, tossa on teleportti tossa. Miten mä nyt sut kadotin? Simppa hei. Ihan oikeelle sinus nyt. Oi luoja. Vähän vielä oikeelle. No niin. Hei tossa! Jees. Minulla on tämmönen yes. Iso tulilintu, etkö sinä näe? En näe. Oh, ei ole liekeissä tipu. Oh. Hei. Opa. Mitäs? Hei, mä tahon arku. Open. Ota. Ei. Täällä on toinenkin arkku ja täällä on syndikeittileiri. Haluatko sä ton, mikä tuolla on? Siellä on vissiin Nox, jos mä oikein näen. Sä voit käydä vapauttaa ton, mä voin taistella noitten kanssa. Shopee. Oota. Catfish. Oh god. Jääkin heitä. Hello, Nox. Kaveri niinku heitti granun oman kaverin päälle. Varo Simppa. Tulee. Sait sä. Sain. Ankka, puski. Ai saat. Peri. Noin. Saa käppis saa tulla sitten pois. Oliks siinä kaikki? Sitten voidaan jatkaa. Hei, apua! Nyt hyökkäs tommonen Lope Moon. Mountti alle vaan. Kysyt siltä, että haluuks sä turvaas? Kysytään. Noni, pulu, lähetään. Mennään. Luota, mä katon bye bye. Pikkasen oikealle. Vähän tonne niinku norttiin päin nyt tästä. Siinä sä oot. Mikäs on tämän pelin nopein lentäjä? Jetragon. Mm-hmm. Sen jälkeen oli Frostalion ja sitten, mikäs sit oli? Oliks sit Valeris vai? Joo. Vai miten se meni? Hei, täällä on toinen leiri. Ui perra. Oh, yeah. Tonne me ei kyllä, Simppa, mä en halua sua viedä nyt tonne. Joo, älä vie mua kuolemaan. Joo, sieltä tulee nyt jo tulta persiseen.
Otetaan... I don't wanna die. Vähän etäisyyttä, mä katon karttaa sit taas. Ah, Fenglope on täällä alla, mut mä en nyt tiedä oikein... Ei nyt aleta etsiä sitä. Se on semmoses mineshaftissa, mä en nyt... Nää, täällä löytyy. Tuolla teleportti. Teleportti, tule tänne. Näetkö sä? Coming here. Hyvä. Ah, tossa alapuolella. Kestäs, kun täällä on pimeetä. Mä annan sulle pari kikaa ja me pallotetaan sulle Fenglope. Joo, tuu tänne. Avasitko sä teleportin jo? En tuu vielä. Okei, no, avaa se ensin. Niin tota, käy vaan hakemaan sulle pikku peura. Pikku peura. Aamulla kerran. Voit. Mulla ei taida vieläkään olla niitä avaimia, mutta mä kokeilen nyt tän. Ajo. Ei, sain. Mä sain Rare Feather Hairband skematike. Okei, tuuppa tähän, niin mä annan sulle. Noin. Ota siitä. Ja... thank you. Sit tosiaan... katsotaan, ettei se pääse kuolle ja sä pallotat. Okidoki. Tämä on neutraalia. Mulla on Catfish Dark sitä vastaan. Niin mun täytyy olla tarkkana, ettei kättistä vastaa sitten. Vittu, minä hukun. Satana joku. Vähän hukun. Oi, älä lagita. No niin. Oi. Tää. Tää se ois. Pimeyteen. Onks sul soihtua edes? Ei. Simppa, voi jumalaut. Odota, mä tuun hakee sut. Ah, senkö takia mä en pääse sinne luolaan? No niin, tule. Tule. Sama on. Kyllä sä pääset, mutta sä et vaan näe varmaan mitään. Näetkö sä nyt? Et minä näen. Joo, kato, mulla on hitlanterni. Sun pitää vaan pysyä mun kanssa, että sä näet jotain. Oho, mitä mä painoin, en tiedä. No niin, nyt näkyy paremmin. Nonne. Ei näkyy. Tule. Simppa törmäinen täällä seiniin. Ihan lepakkona meen. Oh god. No niin, siellähän on. Ja siellä on sit tosi pimeä, että sun kannattaa pysyä mun vieressä. Oikein. Tehdään silleen, että mun kätpis hoitelee ja sä hoidat vaan sen pallottamisen, joka. Jep, ja varmaan tuolla gigasperellä. Joo, parhaimmalla mikä on, sen pitäisi riittää level 25. Selvä. Joo. Ratatatam. Oho. Au. Nyt on toi kirstuki. Fenglope. Fenglope. Au! Mä ees. Aha, taas tuli slap fragment. Tiri. Joo, ei tässä kannattanut kahta darkia edes käyttääkään. Tää on vaan level 25. Elää. Nyt tänne muista sitten, että missä vaiheessa satulaa saa, mutta teet sen kun pystyt. Yes. Oho, missä menee? Auas pois. Ei, no taas kohta saa alkaa vetää kätpissiin pois. Niinku nyt. Okei, nyt se on tulessa, koita pallottaa. Ajo. Nice. Vielä vaan. Uudestaan! Oh yeah! Yeah! It's mine! Hienoa. Noi. Ja sit tuut perässä, et pääset täältä ulos, et törmää seiniin. Simppa tolle. In seiniä. Oho, meinasin joinii sun kiltiin. Piti mounttaa. Eikö peuva peukele pääve täältä antlevyjen kanssa? Peuva ojumissa! Ei sillä pitkällä. Tämä ei tehtele!
Viitiset. Täällä oikealla puolella. Terve. Ei jumaan kekka. Sulla oli niin nopea tuo peuva. No peuva jäi vähän kiinni tonne, että ei se nyt tota noinas. Mennään tuohon ylös. Mä en pääse. Simppaa ihan pyllys kiinni. Pyllysessä kiinni. Nyt otetaan pulu. Joo, nyt on pulun hetki.